Juu, tuossa just kattelin ton Rampon tuossa kakkososan. Sen tuossa katon sen ja kun ei sitä on mulla tuolla DVD:llä, sitä Rampoa, kun en ole vielä hankkinut DVD:tä sen takia, että onkohan sekin leikattu. Väitetään, että sekin olisi K18, sit se olisi leikattu, niin kuin Commando on DVD:lle leikattu versio ja TV:stä tulisi leikkaamaton versio, niin sen takia mulla on se ollut tuolla. Tuolla VHS-nauhalla vielä ja joo, katsotaas. Mulla oli tullut tämmönen paketti. Avasin tän jo valmiiksi ja katoin, että ettei vaan ole tullut Bengalin tiikeriä. Ja katoin tän valmiiksi jo ja mitä sieltä on tullut, niin katsotaas nopeesti, mitä mä olen saanut. Tässä sitten. Täällä onkin kirjelappu. Luetaan sitä kohta. Täältä oli tullut. Tää on loistava, tää on hieno. Tää on kyllä hieno tää. Tää on kyllä upea. Iron Maiden. Nyt voi käyttää sitten tota hiirimattona. Kiitoksia lahjoittaneelle hiirimatosta. Ja täällä taas pyörii tommonen. No nyt se lähti pois, onneksi toi kärpänen lähti pois. Ja sitten täällä oli CD, kun DVDkin täällä oli. DVD, mutta näytetään se nimi pelkästään. Tällainen CD täällä oli. Nimi, mutta edeltä kuvaa. Tommonen sieltä tuli. Ja kiitoksia se tästäkin. Ruvetaan tätä jossain vaiheessa katsoa, minkälainen tää on rock, mikä rock beach on sitten. Kiitoksia lahjoittaneelle näistä ja eli luetaan mitä tässä on, että eli no, se yksi kärpäinen nyt täällä pyörii ja pyörii tuolla se. Seurataan sitä, siellä se menee se. Siinä se yrittää mennä se kärpäinen siellä niin pirusti siinä, mutta mä listin sen kohta jossain vaiheessa sitten sen kärpäsen, kun se siellä menee. Joo, luetaan mitä tässä sanotaan. Eli Monius Nilo 22. Tässä sulle My Deadin hiirimatto, Iron Maidenin hiirimatto. Kun kerroit heavy kuuntelusi alkaneen Iron Maiden Trooperin kuulemisesta. DVD on arvostettua tyttörockia Rock Beach. Kannattaa katsoa vähän kerrallaan. Tissivaroitus. Joo, sitten tässä on lisää, jatkuu. Karavaani kulkee, vankkurit haisee ja koirat haukkuu, mutta älä välitä idioottien kommenteista. Jatka hyvien arkivideoin tekemistä. Teethän lisää ulkoiluvideoita, junavideot. Video oli hyvä. Jos viittit, niin lähetä videolla terveiksen. Juu, tulee terveiset, tulee sitten huomenna. Kyllä ne terveiset tulee. Ja kiitoksia oikein. Kiitoksia lahjoittaneelle. Kyllä, nyt on upeeta, nyt on hienoa. Tämmöstä tuli ja mä menen tuohon koneelle jatkaan taas. Ja tänään on upeeta ollut ja katsotaan, onko huomenna yhtä upea ilma. Tämmönen, muista tämmönen upea aurinkoilma, niin voisi taas varmaan huomennakin jossain vaiheessa ehkä käydä taas heittämässä pienen kävyttelyn siinä aamulla ja tällaista, niin katsotaan. Katsotaan tästä sitten ja toi kärpänen täytyy saada nyt kohta tapettua tosta. Tosta ja tämmöstä. Niin siinä se kärpänen nyt pyörii. Onkohan mulla mulla on toi Tokmannin lehti tässä. Niin saankohan mä sen sillä sitten nuijittua kylmäksi. Näillä lehtitäillä. Katso taas lähteekö se. No niin, ei tarvinnut tehdä mitään muuta kuin
huijata siitä, että mä listin sen tolla, niin se lähti tosta sitten pois. Joo. Näin ei käytetty hirveätä väkivaltaa, kun saatiin kärpäsetkin ihan normaalisti pois, niin ei tarvi lähdetä kärpästä. Ei tässä sen kummempaa. Näin. Näin se homma toimii ja ei näillä mennään näihin kuvinaihin tunnelmiin täältä tähän.